1939 Suomessa elettiin kovaa taloudellista nousukautta. Minä kuuluin siihen jr 17 kolmannen pataljoonan ensimmäiseen joukkueen ja minun tehtäväni oli joukkueen varajohtaja. Me siirrettiin etulinjaan muutama päivää, josta sitten lähdettiin tekemään semmoista väkivaltaista meidän ryhmät joutui tekemään väkivaltaisen tiedustelun Summajoelle. No kun lähdettiin semmoisen aukeen ylittä, se oli ehkä noin 600-700 suuri auke, niin siihen sen viidakon reunaan, niin me saatiin kova konekiväri tuli siihen ja olivat oli vielä niitä räjähtäviä luoteja jota emme ollut ennen, ennen ennestään tienneekään ollenkaan, että semmoisia ne räjähteli sitten siellä niiden puitten oksilla ja muuta, ja sitten tiennyt yhtä, mistä päin se tulee se, tota, se luoti. No, me koitettiin siitä edetä sinne eteenpäin, mutta eihän siitä millään päässyt, kun kova kone, pesäkkeet oli siinä edessä. Joo, ja luotia tuli ja haavoittuneita tuli tässä sitten, ja ja, ja kaatuneitakin. Tämä oli ensimmäinen meidän ryhmätin kyllä kosketus ja sotaan. Sitten meidät siirrettiin tota, summan takalinjaan, etulinjaan, summan oikealle puolelle. Muistan semmoisenkin tapauksen sitten, että jos tota, venäläiset teki sieltä sitten joskus tuommoisia, niin kun, ja tankilla, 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 tehtiin tiedustelu. Ja yhden kerran tuli siitä sitten tankki meidänkin ampumahaudan ylitte. Meni noin 100, 150 metriä sinne takaa ja, ja, käsi takaisin ja meni saman tien. Tuli ja meni siihen aukeelle. Näki oli juuri siinä ampumahaudassa ehkä noin kymmenen metrin päässä siitä tankista, mutta eihän sille mitään voinut tehdä, kun ei meillä ollut minkäänlaisia tankkiesteitä. mutta sitten se jäi, kun se meni siihen aukeelle, niin, oikealta puolta, niin, oliko, en tiedä oliko silloin jo piskatukkia, mutta joku tykki ja ampui sitä sitten ja se jäi siihen aukeelle, niin ettei se päässyt menee, että se oli liikutakelvoton. No, meille tuli siitä sitten semmoinen tenkkapoo, että nyt kun se siinä on siinä keskellä aukeeta, niin, niin ryssä tulee sen varmasti yöllä hakea siitä pois. Ja nyt se täytyy jollain lailla tuhota siinä, että, että emme me anna sentä ryssällä tuon tankkia enää, enää nähjänä sitten näin. Ja, ja pari poikaa otti pensapullon mukaan, yhdellä oli konepistooli ja minä otin kahden kilon kasapanoksen. Ja pojat pedi edellä sitä. Ja suomalainen, kun on niin kovin utelia, niin kun pääsi tankin tykön, niin nehän meni kah pari polkaa sen tankin päälle ja menivät vaan että on, mitä siellä luukusta on, onko siellä ää, toi, ajurit jäänyt sinne vai onko ne päässyt pois johonkin. Ja, joo, ja tuli vähän kolinaa, niin, niin, silloin kun saatiin siihen valtava keskitys, siihen sitten niin granat, tai toi, tykistökeskitys, niin ei mitään muuta kuin pojat heti ne siihen tankin etuosaan. Se tankki rupesi vähän niin palaa sitten ja joo ja pojat lähti pois ja minulle jäi tämä sitten, että heittää se, laittaa se ja kasapanos siihen ja no granattia tuli kovasti, niin minä laitoin sen, sen, kasapanoksen sen teleaketjun päälle. Minä vedän sokan pois ja vedän sen tulilinjan takatoin niin, että se syttyy, laski sen siihen päälle ja lähdin juokseen. En päässyt kuin kaksi metriä, niin se pamahti ja mä joudun ilmanpainesta siihen lupihänkeen pelkein päälle, niin pystyyn oli kumminkin onni onnettomuudessa, että ei etten saanut mitään sirpaleita eikä semmoista, että se oli se, se ilmanpaino vaan heitti minut sinne. No, kun mä tästä sitten selvisin jonkun ajan päästä, niin, niin lähdin sitten sitä samaa polkua, jota tultiinkin niin sinne omaan porukkaan. Ja pojat oli jo sanonutkin, että Arvo varmasti jäi sinne, että kun ei sitä ole vieläkään kuulunut, että Arvo jäi sinne, mutta arvo tuli myöhemmin sitten, kun ja korvat oli lukossa ja, ja sillä lailla, mutta ehjänä kumminkin, kun mä kirjoitin siellä kirjettä, siinä oli pöytä, pieni pöytä siinä ja pieni ikkuna, eikä semmoinen 40 kertaa 40 semmoinen ikkuna, niin ikkuna vielä sä kirjoitin kirjettä kotiin, niin me saatiin valtava lentopommitus siihen ja siihen tuli sitten yksi semmoinen parin tuhannen kilon pommi, joka teki tuommoisen 12 metrin läpimittaisen kraaterin ja syvän. Yksi hevosmiestä, semmoinen rajalla miten se oli sieltä länkelmältä kotoisin, niin hän olisi sattumalta mennyt justiin tarpeilleen sinne rivulle, niin hänestä ei ollut sitten jäljellä mitään, mutta kun pikkusen suolanpätkiä oli siellä koivulla alvassa sitten, mutta tuntolevu oli lentänyt eh, tuohon sairausajoneuvon eteen siihen tielle. Jo ennen vappua me päästiin sitten vanhemmat miehet pois ja nuoremmat jäi vielä sinne sitten tekee näitä, näitä töitä ja niistä kasattiin uusia yksiköitä, perustettiin uusia yksiköitä. Me vanhat miehet päättiin siviiliin sitten näin.